Tietoturvauhkien määrä kasvaa jatkuvasti. Uhat ovat todellisia, koskettavat jokaista ja vaativat toimenpiteitä. Me Inmixillä haluamme huolehtia yrityksenne kokonaisvaltaisesta tietoturvasta. Meiltä saat kaikki tietoturvaan ja kyberturvallisuuteen liittyvät ratkaisut jatkuvana palveluna. Yksi tärkeimmistä tietoturvan osa-alueista ovat työntekijöiden päätelaitteet. HP:n uusissa Elite-mallisarjan kannettavissa on käytössä monta suojaustapaa laitteelle, identiteetille ja datalle. HP SureStart-tekniikka havaitsee automaattisesti kaikki BIOSiin kohdistuvat hyökkäysyritykset. Järjestelmä luo BIOSista kopion laitteessa olevalle erilliselle sirulle. Hyökkäyksen sattuessa järjestelmä palauttaa BIOSin alkuperäiseen tilaan jopa 30 sekunnissa. HP tarjoaa käyttöösi myös vahvan tunnistautumisen. Protect Toolsin myötä pelkällä salasanalla kirjautumisen lisäksi käyttäjätietoihin pääsy vaatii erillisen PIN-koodin, sirukortin tai sormenjäljellä tunnistautumisen. Käyttäessäsi HP Workpice-sovellusta se tunnistaa sijaintisi älypuhelimen avulla ja lukitsee tai avaa laitteen sijaintisi perusteella. HP SureView integroitu tietoturvasuoja näytössä auttaa estämään sivullisten näkymän näytölle ja tietoihin. Näyttö suojataan yhdellä sormenpainalluksella, jolloin ympärillesi olevat näkevät näytön tummana, mutta näet itse sisältösi selkeänä. Elite-mallisarjan koneet saat SED eli Self-Encrypting Drive kiintolevyillä varustettuna. Laitteistopohjainen automaattinen salaus takaa, että tietosi pysyvät salattuna, jopa silloin kun kiintolevy on poistettu laitteesta. Koneen tai käyttäjänvaihdon yhteydessä HP Secure Erasea käyttämällä voit ylikirjoittaa ja tuhota kaiken käyttäjän datan kiintolevyltä niin, että tietoja ei voi palauttaa. ICT-ympäristöjen hallinta on Inmixin ydinosaamista. Toimitamme HP:n laitteita osana InSmart-palvelukokonaisuutta. InSmart kattaa kaikki päätelaitteiden elinkaaren osa-alueet hankinnasta kierrätykseen yhdellä kiinteällä hinnalla. Asiakkaalla on aina käytössään uusimpien teknologioiden mukainen laiteympäristö, jonka hallinnasta vastaamme. Kysy lisää lähimmältä Inmixiltä.